Moikka, mun nimi on Nella ja tässä mun vieressä on Arttu. Ja me ollaan täällä Tampereen keskustassa tänään kyselemässä ihmisiltä, mitä mieltä he ovat Raamatusta nykypäivänä. Mennään kattoo. Eli päivän kysymys olisi tällainen, että miten sun mielestä Raamattu on vaikuttanut maailmaan, niin kuin nykypäivänäkin vielä? No aika sotaisesti. Sotaisesti, minkä takia? Eikö ne vieläkin tappele siitä, että kuka saa mennä sinne Jerusalemiin, että kenen pyhä kaupunki se nyt on? Onhan Raamattu vaikuttanut. Kristinusko ylipäätään. Raamattu kertoo siitä, mikä tämän kaiken takana on. Ja se, että ihmiset on lukenut sitä, niin se on vaikuttanut siihen, että ihmiset on voinut löytää yhteyden siihen Jumalaan, joka tämän kaiken on tehnyt. Ja sitten tämmönen jatkokysymys, että mitä hyvää sun mielestä on Raamatussa? Onhan siellä hyviä opetuksia, että jos niitä noudatettaisiin enemmän, niin maailma voisi olla parempi. Esimerkiksi apostolien teot on tosi hyvä siinä, että siellä sanotaan, että me tehtäisiin samoja juttuja ja vielä enemmänkin kuin mitä apostolit teki. Ja eikä kaukana siitä nyt kuitenkin vielä ollaan, mutta se olisi mun haaveeni, että saisi nähdä sen saman liikehdinnän tänä päivänä kuin oli silloin. No 10 käskyä fiksuja, että ei saa tappaa ketään eikä varastaa eikä muuta. Kyllä. Hyvä ohjattu noin muutenkin. Sitten vielä viimeinen kysymys, että onko Raamatussa sun mielestä jotain huonoa tai jotain ristiriitasta, mitä sä et oikein ymmärrä? No, Raamatussa on semmoinen huono puoli, että jos niin kokemattomana ei sitä tunne ja lähtee sitä lukeen ja avaa jonkun random kohdan vanhasta testamentista ja lopettaa lukemisen siihen, niin voi jäädä tosi kummallinen käsitys. Mä oon joutunut joskus puolustelemaan sellaisia, että Raamattu kehottaa tappamaan tai kehottaa tekemään väkivaltaa. Ja sitten joutuu niin aloittamaan kuitenkin siitä, että kannattaisi tutustua siihen kokonaisuuteen ennen kuin yksittäisiä jakeita tuomitsee. Vaikea sanoa, mä en ole koko kirjaa lukenut koskaan, mutta ehkä vähän vanhanaikaista ajattelutapaa, että sitä voisi uudistaa. En ole lukenut kirjaa, mutta niin kuin, no kaikki syyt, miksi ne siellä tappelee ja se, miten ihmiset tulkitsee sitä tosi eri tavoin ja sen takia tappelee siitä ehkä niin paljon. Joo, oikein hyvä vastaus. Kiitos paljon ja hyvää päivän jatkoa. Hei, me saatiin ihan sikahyviä vastauksia erilaisilta ihmisiltä. Oli todella mielenkiintoista kuulla, mitä nämä ihmiset ajattelee. Todellakin. Lähdetään jatkaa keskustelua Näsin puistoon. Siellä on Matias ja mukana myös mielenkiintoisia vieraita, niin mennään seuraavaksi sinne. Kiitokset sinne. Mitä mieltä uskossa on? Entä mitä mieltä Raamatun vaikeista kysymyksistä? Tänään keskustelemme siitä, millaisena Raamattu näyttäytyy nykyihmisen silmin ja sopiiko se ohjeeksi nykyajan ihmiselle. Tänään olemme täällä Tampereen Näsipuiston Kurun Haakserikon muistomerkillä. Elikkä keskustelemassa on Make, pastori ja Vertti skeittaaja ja Jake, pastori street skeittaaja. Osuuko tää luonnehdinta sinne? No joskus se oli ehkä ajankohtainen ennen. Enemmän puuliskeittaaja. Puuliskeittaaja. Tää, mullekin menee popshowit silloin tällöin, mutta mä toivon, että tästä tarttuu jotain mukaan. Asiaan. Mennäänkö asiaan? Avataan peli tälleen ihan henkkoht-levelillä ennen kuin mennään syvemmälle. Onko teillä itsellä ollut jotain oikein vaikeita kysymyksiä Raamatusta? Jotain semmoista, mikä on jäänyt pohdituttaa? Vaikka olettekin pastoraalishenkilöitä, niin voiko silti olla joku kohta, joka aiheuttaa vähän pohdintaa? Koko Raamattu oikeastaan, että semmoinen isoin ongelma, mistä varmaan tämä koko pastoraalistouhu lähti liikkeellekin, oli se, että tuntuu, että niin kun Raamattu on niin sekava kirja, että onko tässä mitään järkeä. Ja se vei sitten semmoiselle niin kun aika pitkällekin, ehkä elämän mittaiselle tutkimusmatkalle Raamattuun. Ja sieltä löytyi Raamatun historiallisuus ja konteksti ja kaikki tämmöinen, miten sitä tulee lukea. Ja se on kyllä niin kuin avannut myös sen, että sieltä on löytynyt ihan mielettömän upea maailma, missä on todellakin järkeä ja mitä on hyvä lukea ja tutkia. Tämä on tullut kuitenkin prosessin kautta. Kyllä, joo, iso prosessi. Tämä voi olla ihan hyvä pointti jollekin. Jake, mitä sä oot? No muistan joskus 15-16-vuotiaana niin kriiseilin sellaisten asioiden kanssa kuin Jeesuksen jumaluus ja kolminaisuusoppi, jotka olin niin kuin sisäistänyt, mutta en osannut perustella. Ja itse asiassa nämä johti sellaiselle kanssa löytöretkelle, että itse asiassa niistä vaikeista kohdista on tullut aika rakkaita myöhemmin. Mutta esimerkiksi tällaista prosessia on ollut taustalla.
Eli niin kuin, ei ole pakko, että joku asia aukeaa ihan ensimmäisellä kerralla. Et jos on joku kriisin paikka, niin sitä ei välttämättä tarvitse vielä heittää lopullisesti kirjaa seinään. Kyllä mä ainakin sanoisin, että juutalaisessa perinteessä on tämmöinen Jumalan ja Jumalan sanan kanssa painiminen, niin se niin kuin kuuluu asiaan, että ei missään nimessä näin, että jos on ongelmia, niin että heitä menee, vaan mene syvemmälle siihen. Aika hyvä. Hyvällä kaneetilla vauhtiin. Otetaanko heti ensimmäinen kysymys? Eli me keskustellaan tässä seuraavaksi siitä, että kuinka luotettavaa historian tutkimuksen kannalta tämä Uuden testamentin sanoma on. Tämä on tietysti tämmöinen aika poleeminen aihekin. Keskustellaan jatkuvasti, ollaan keskusteltu pitkään ja saattaa jollain teini-ikäisellä itseään etsivällä ja uskoa etsivällä tulla vastaan, että onko tässä nyt oikeasti mitään niin kuin faktaa taustalla. Niin haluatko Make aloittaa? Mitä mieltä? Joo, siis tämähän on erinomainen kysymys ja semmoinen, mikä on itsellekin oikeastaan ollut jopa jossain määrin silmiä avaava, että kuinka historiallisesti luotettava meidän niin kuin Uusi testamentti on ja se, mitä Jeesuksesta kerrotaan. Että historian tutkijoiden keskuudessahan aika tämmöinen yksimielinen näkemys on se, että historiassa on ollut tämmöinen kaveri kuin Jeesus Nasaretilainen, että sitä ei niin kuin käytännössä juuri kukaan kiistä, että se on niin kuin ihan historiallinen fakta, että tällainen henkilö on ollut. Ja se, että tämmöisestä nasaretilaisesta puusepästä on kirjoitettu niin paljon historiaan, niin moniin eri lähteisiin, joita löytyy ja mainitaan historiassa, niin se on ihan niin kuin ennenkuulumatonta. Eli että Jeesus on todellakin ollut merkittävä henkilö, joka on saanut aikaan suurta liikehdintää. Ihmiset on lähtenyt seuraamaan Jeesusta ja senkin jälkeen, kun Jeesus ristiin naulittiin ja Raamatussa kerrotaan, että hän ylös nousi, niin ihmiset on seurannut häntä ja vasta oikeastaan sen jälkeen kääntynyt seuraamaan häntä, että siellä on tapahtunut jotain historiallisesti todella merkittävää. Ja sitten ne efektit on näkynyt ympäri Rooman valtakuntaa, että Roomassa on poliittista liikehdintää tullut tämän liikkeen takia. Että se on niin kuin, joka sitten historiankirjoituksessa myös näkyy, että se on niin kuin tosi merkittävää tämmöinen. Että on ollut hyvin laaja tämmöinen vaikutus. Ja esimerkiksi nimi kristityt, niin sehän on tämmöinen vähän niin kuin pilkkanimi, mikä on tullut näille Kristuksen seuraajille. Että niitä on alettu kutsua kristityiksi sitten tuolla ympäri Rooman valtakuntaa. Ja se jo kertoo siitä, että siellä on ollut tämmöinen joukko Jeesuksen seuraajia, joka on aiheuttanut erinäistä mielipiteitä siellä ihmisten keskuudessa. Ja mistä nämä Kristuksen seuraajat on tullut? Ne on tullut siitä, että on ollut tämmöinen henkilö kuin Jeesus, jota on lähdetty seuraamaan. Että se on niin kuin hyvin varhaisessa vaiheessa ja syntynyt ja hyvin nopeasti levinnyt tämä Jeesus-liike. Että se kertoo sen niin kuin alkuperästä, että tämmöinen on todellinen suuri historiallinen ilmiö. Ja sitten mitä tulee kirjoituksiin itseensä, Raamattuun ja siihen, niin se, että ne on kirjoitettu hyvin pian sen jälkeen, kun Jeesus on elänyt. Eli kirjoitusten aikaisuus. Sitten suurin osa näistä kirjoituksista on tämmöisiä silminnäkijäkertomuksia. Esimerkiksi evankeliumit perustuu siihen, että he ovat itse sen nähneet ja kuulleet. Ja siellä jopa haastetaan lukijoita, että jos ette usko, niin tulkaa tänne kysymään. Että täällä on satoja ihmisiä, jotka voi kertoa, että nämä on tämmöisiä uskottavuustekijöitä. Samoin myös se, että siellä tekstissä löytyy sellaisia juttuja, jotka on epäedullisia. Että jos olisi kirjoitettu ihan niin kuin fiktio, niin ei olisi ehkä nämä kirjoittajat ei olisi kirjoittanut itseensä tämmöiseen epäedulliseen asemaan, kuten esimerkiksi Jeesus välillä nuhtelee opetuslapsia. Sen sijaan olisi ehkä itse kirjoittanut, että Jeesus kehu kerta toisensa jälkeen, kuinka hyviä nämä opetuslapset on. Ja todistajat haudalla on naisia, jotka ei ollut niitä luotettavimpia siihen aikaan ja tällaisia näin. Ja lisäksi sitten oikeastaan kaikki apostolit joutu kärsimään siitä, opetuslapset joutu kärsimään ja vainon kohteeksi, että siitä mitä he kirjoitti ja opetti, että se ei niin kuin ollut millään tavalla heidän asiaansa maallisessa mielessä edistävää. Että nämä on kaikki semmoisia tekijöitä, jotka tekee tosi uskottavaksi sen Uuden testamentin luonteen. No jos asia on niin kuin sanot, niin sittenhän mietitään vielä erikseen sitä, että miten tämä kirjakokoelma on sitten taas muodostunut. Että miten tämä on nivottu yhteen. Eikö tämä kuitenkin ole niin kuin vasta myöhemmin kirkon päätöksestä tullut tämmöinen rajaus,
Ja sitten esimerkiksi mulla itselläni joskus teininä saattuisi kiinnostaa apokryfikirjoiksi kutsutut Raamatun ulkopuolelle jätetyt kirjat. Että hei, onko ne nyt ihan mielivaltaisesti vetänyt rajoja ja mitä keskeistä on jäänyt ulkopuolelle. Mitä mieltä me ollaan tästä? Kirjoitusten syntyyn. Ja sehän on tosi mielenkiintoinen, miten ne päätyi Raamattuun ja miten Raamatusta tuli sellainen kuin se on. Ja se on niin kuin, varmasti tosi polttava kysymys monille ja askarruttava kysymys se, että miksi just nämä kirjat ja onko ollut jotain salaliittoja, jossa on karsittu näitä ja ollaan jätetty jotain juttuja pois. Ja tässä kanssa historian tutkimus on ihan älyttömän niin kuin tärkeässä avainasemassa, että me ei vaan niin kuin lähdetä kuuntelemaan niitä YouTube-podcasteja, jossa niin kuin näitä salaliittoteorioita lähdetään ruotiin sieltä jostain keskiajalta, vaan niin kuin mennään sinne alkulähteille ja sitä, että miten kirjoitukset on syntynyt. Et ensinnäkin siellä on ollut tämä tämmöinen vahva suullisen tradition vaihe alussa, kun Jeesus opetti opetuslapsilleen ja sitten apostolit kertoi näitä Jeesuksen opetuksia ja tekoja eteenpäin. Ja tämä kyseinen Jeesus-tutkija Tuomas Havukainen on tosi hyvin tätä asiaa just tutkinutkin, mutta että se on ollut hyvin kontrolloitua se ja paljon paremmin hanskassa siihen aikaan, että ihmiset muistaa asioita ja kun yhteisössä kerrotaan niitä opetuksia eteenpäin, niin siellä oli myös tämmöistä niin kuin korjaavaa mekanismia, että jos joku meinaa muistaa väärin, niin sitten toinen korjaa sen, että hei, ei se noin ollut Jussi, vaan että tälleen se asia meni, että siellä on ollut tämmöinen myös totta kai tietynlainen korjaava mekanismi mukana. Mutta sitten siitä eteenpäin sitten niin kuin sanoinkin tuossa jo, että näitä aika pian alettiin kirjoittaa myös ylös näitä niin kuin Jeesuksen tekoja ja opetuksia evankeliumeiksi, jotka on niin kuin nykytutkimuksen mukaan aika tämmöisiä niin kuin, miten sanoisi, tarkkoja elämänkertoja. Et niissä on niin kuin kiinnitetty huomioon hyvin paljon siihen, että asiat on niin kuin niistä kerrotaan. Ja meillä syntyi neljä evankeliumia, Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, ja niiden kirjoittajuudesta on paljon tutkittu kukaan mitäkin, mutta näillä nimillä ne aika hyvin on kulkenut läpi historian, ja esimerkiksi Markuksen evankeliumin taustahenkilönä hyvin pitkälti on pidetty alusta lähtien Pietaria, ja apostoli Johannes on ollut sitten Johanneksen kirjoittajana, ja sitten tutkija, lääkäri Luukas, joka on kirjoittanut Luukkaan ja apostolien teot sitten siihen perään. Ja siinäkin kerrotaan, että tarkkaan tutkittua niin hän kirjoittaa kolmannelle osapuolelle, tekee tällaista niin kuin assignmenttia, jossa hänet on lähetetty tutkimaan, että hei, että joku roomalainen on kiinnostunut, että mua kiinnostaa nämä, että mistä tässä nyt on kyse. Ja hänet on lähetetty sinne tutkimaan ja hän on tehnyt tämmöisen selonteon ja se näkyy siinä mitä hän kirjoittaa. Mutta sitten näiden opetusten ja kirjoitusten myötä sitten siellä on sitten syntynyt myös myöhemmin tämmöinen muun hengellisen kirjallisuuden genre. Eli siellä on pastorit sitten näiden apostolien jälkeen, he ovat kirjoittaneet seurakunnilleen. Siellä on tämmöisiä kirjoja kuin Didache, apostolien opetus ja Hermaan paimen ja tällaiset, jotka on kulkenut siinä näiden niin kuin Paavalin kirjeiden ja evankeliumeiden mukana. Ja sitten myöhemmin siellä huomataan, että näitä niin kuin, näihin viitataan ja niistä myös puhutaan niin kuin tämmöisinä hyödyllisinä kirjeinä, mutta siellä on selkeä niin kuin leveliero. Että nämä ei kuulu niin kuin ihan siihen samaan kategoriaan. Että nämä on niin kuin hyviä ja hyödyllisiä, mutta sitten meillä on tämä materiaali, joka on niin kuin näiden alkuperäisten silminnäkijöiden tuottamaa. Että niin kuin evankeliumit ja Paavalin kirjeet ja Paavali myös luettiin siihen alkuperäisten apostolien joukkoon ja Pietarin kirjeet ja muut nämä. Et ne on niin kuin ollut aika semmoinen yhtenäinen joukko kirjoituksia kuitenkin alusta lähtien. Ja itse olen miettinyt tämmöistä niin kuin tavallaan spektriajattelua tässä niin kuin kirjoituksissa, että jos me mietitään vaikka väriä sininen, niin sininenhän on sininen myös siellä, kun se lähtee taittumaan vihreeseen tai sitten se lähtee taittumaan punaiseen tai sitten valkoiseen tai mustaan. Mutta sitten jossain vaiheessa tulee se, että se on valkoinen, niin se on musta ja se on niin kuin liian vihreä ollakseen enää sininen tai se on liian punainen ollakseen enää niin kuin sininen.
Et niinku täällä niinku näillä rajoilla ollaan sit jouduttu niinku miettimään sitä niinku jotenkin kirjeiden kohdalla ja kirjojen kohdalla, että otetaanko me tää nyt tähän Raamattuun vai jätetäänkö me se sinne niinku hengellisen kirjallisuuden puolelle. Et niinku meillä nykyään on hengellisiä kirjakauppoja, jossa on paljon hyvää hengellistä sisältöä ja myös paljon huonoakin, mutta et se on niinku ihan eri leveli kuin tää apostolien kirjoittamat kirjoitukset, niin se sama on jo ollut nähtävissä siellä ihan alkukirkon aikana. Ja siellä 100-200-luvulla jo on ollut aika selkeä käsitys siitä, että mikä on se kaanoni. Ja me nähdään vaikka apostoli Johanneksen opetuslapsen Polykarppoksen ja hänen opetuslapsensa Ireneuksen kirjoituksissa. Ja siellä mainitaan, että on nämä neljä evankeliumia. Koska sitten tuli myös markkinoille tämmöinen ehkä kiinnostus siitä, että haluttiin tuottaa lisää ilmestyksiä ja lisää kirjallisuutta ja jouduttiin vetämään rajoja, että no ei, että meillä on nämä 4. Ja sitten me nähdään tämmöisen spektriajattelun mukaan vaikka joku Tuomaan evankeliumi, josta on paljon nykyäänkin ollut juttua, että okei, että tämä Tuomaan evankeliumi tuokin vähän erilaisen Jeesuksen ja erilaista näkökulmaa, niin itse asiassa se tuo niin erilaisen Jeesuksen, että se ei ole enää harmonisoitavissa näiden muiden kirjoitusten mukaan. Ja me nähdään siellä taustalla itse asiassa ihan erilainen maailmankuva, joka on enemmän kreikkalais-gnostilainen. Ja siellä sitten tämmöisessä kirjoituspätkässä Muratorin fragmentissa puhutaan, niin siellä esimerkiksi tuomitaan tämä kirjoitukset, tämmöiset ylimääräiset, monet näistä. Ja varoitetaan manikealaisten kirjoituksista ja niihin on tämä Tuomaan evankeliumikin liitetty. Ja siinä Muratori-fragmentissa, joka on tämmöinen pieni katkelma, joka on löytynyt joskus kauan sitten, mutta se on ilmeisesti kirjoitettu alun perin siellä aika varhaisessa vaiheessa, ehkä 200-luvulla tai jo aiemminkin, niin siellä aika tarkkaan on lista niistä kirjoituksista, joita pidetään, että ne on seurakunnalle hyväksi. Ja sitten on tämmöinen erikseen hyödyllisten kirjojen lista, ja siellä on nämä hermaanpaimenet ja monet muut, jotka on tullut jossain vaiheessa mukana, mutta sitten ne on jätetty pois. Ja sitten reformaation aikana on sitten siellä jätettiin vielä makkabealaiskirjeet, Juuditin kirjeet ja Tobian kirjeet pois, joita itse asiassa hebrealaisessa raamatussakaan ei ole. Et ne on hyödyllistä hyvää historiaa ja kertoo monista tämmöisistä taustatarinoista, mitä on ehkä ihan kiva joskus lueskella ja suosittelenkin kaikkiin näihin tutustuun niitä, ketä asia kiinnostaa, mutta silti, että ei olla nähty, että nämä on siellä keskiössä, hengellisessä keskiössä ja ei olisi niin tarpeellisia meille. Ja tämä on ollut jo pitkään sitten tämä käsitys. Ja tosiaan on selkeästi, vaikka tuo evankeliumi oli selkeästi uudempi, tyyliin 100 vuotta ja se näkyy siitä, mutta 100-luvun alulla jo oli se, alussa oli se ydin oli jo kasassa, että oltiin kaikkialla käytössä tämä, mikä meilläkin on suurin piirtein. Just. Kyllä toi vähän jo valottaa asiaa. Hyvä tietää. Puhutaan vähän moraalikäsityksistä. Tämmöinen vähän ehkä voisi sanoa jopa, että yleinen, mitä saatetaan tuoda esiin kritiikkinä, on tämä Vanhan testamentin jopa aika tämmöinen voimakas Jumala ja voimakas tahtoinen, ja sitten siellä on jopa väkivaltaa paljon seassa siellä Vanhassa testamentissa. Niin muun muassa siis Joosuassa kuvataan, että miten juutalainen kansa valloitti heille luvatun maapallon Jumalan käskystä ja sitten koko porukka siellä viittiin tuhon omaksi. Tämähän on kamalaa kuitenkin. Siis, tässä kuolee ihmisiä, kansoja häviää. Nämä on aika isoja juttuja, ettei ihme, että nämä särähtää korvaan. Miten nykyaikainen ihminen voisi kunnioittaa samalla tätä Jumalaa, joka näyttää 3000 vuotta sitten yllyttäneen väkivaltaisiin tekoihin? Mitä sä sanot, Jökätään? Hyvä kysymys ja hyvä näiden kanssa painia. Mä oon itse käyttänyt 7 sanaa apuna itselleni, minkä kautta saa jonkun verran ehkä selvyyttä. Ensimmäinen on mysteeri, toinen on Jeesus, toinen on tai kolmas on etenevyys, täydentävyys
Raamatun luonne, kirjallisuuslajit ja sitten tarkempi analyysi. Ja nämä tuo aika hyvää vastausta. Esimerkiksi nyt jos lähdetään sitä ensimmäistä mysteeri, niin on hyvä ymmärtää, että kun me puhutaan Jumalasta, niin se on aika koomista, jos me ihmisenä halutaan laittaa Jumala syytetyn penkille. Tai koomista, jos me nyt tässä vaikka koitetaan puolustella ikään kuin Jumalaa. On hyvä miettiä tätä Jumalan käsitettä. Niin kuin Rudolf Otto joskus sanoi, että voi Jumalaan käyttää tämmöistä sanaa kuin mysterium tremendum et fascinans. Voitaisiin sanoa, että Jumala on tällainen kauhistuttava, mutta lumoava mysteeri. Niin jotain sellaista on Jumala, niin siinä mielessä ehkä me ei kaikkea voida ihmisenä ymmärtää. Mutta mun mielestä kaikkea ei myöskään tarvitse lakasta maton alle tämän mysteerin käsitteen avulla. Ja siinä tulee avuksi tämä Jeesus. Ja mun mielestä esimerkiksi sellainen historioitsija kuin Christian Hofreiter on sanonut hienosti, että me nykyajan länsimaiset ihmiset, kun me luetaan vaikka Joosuan tiettyjä kohtia, niin ne on meille kauheita just sen takia, että Jeesus Nasaretilainen on niin paljon vaikuttanut länsimaiseen ajatteluun ja meidän humanismiin. Eli se ei olekaan niin, että nyt tämä Raamattu ja sen Jeesus on syytettynä, vaan itse asiassa se on niin paljon vaikuttanut meihin ja se muutti niin paljon antiikin maailmankuvaa. Ihan Mika Valtaria lukemalla jo huomaa, että se oli aika raakaa se ensimmäinen toinen vuosisata. Mutta kristinusko on vaikuttanut siihen, että Jeesus Nasaretilaisen tämmöinen radikaali väkivallattomuuden, rauhan, sovinnon ja jopa itsensä uhraavan niin kuin Jumalan tämmöiset ajatukset, niin ne on ollut aika vaikuttavia. Ja kristityille tosiaan, kun me luetaan vanhaa testamenttia, meidän nimikin kertoo sitä, että me ollaan niin kuin kristuslaisia. Eli me luetaan just nimenomaan ajattelemalla, että Jeesus on se, millainen Jumala on. Ja se on se viimeinen ja varsinainen ilmoitus siitä, minkälainen Jumala on. Ja tämä Jeesus käytti tätä vanhaa testamenttia raamattunaan ja silti opetti tätä radikaalia väkivallattomuutta, joka on vaikuttanut länsimaisiin. Että jo nämä kaksi ekaa niin kuin ratkaisee jonkun verran. Mutta sitten jos vaikka mennään siihen kolmanteen tämmöiseen jatkuvuuteen, tai minkä sanan mä sanoin siinä, niin kuin pikkuhiljaa etenevyyteen, niin vaikuttaa siltä, että jostain syystä Jumala ilmaisi itsensä pikkuhiljaa historiassa. Se otti yhden niin kuin paimentolaiskansansa ja se lähti sitä kansaa niin kuin muovaan. Ja en tiedä miksi, mutta ikään kuin, oppimisessa yleensäkin niin rakennetaan edellä tulleen pohjalle, niin jostain lähettiin ja siitä tilanteesta lähettiin ja tähän liittyy sitten se mukautuvuus, että oli pakko mukautua ja mukauttaa se ilmoitus sen ajan kieleen, kulttuuriin, siihen taustaan ja monet oli niinku radikaaleja viestejä siihen aikaan, vaikka ne tuntuu, että ne on ehkä meidän näkökulmasta sit itsestäänselvyyksiä. Niin toi on hyvä pointti just nimenomaan tässä mukautuvuudessa, että vaikuttaa, että Jumala on joutunut ilmoituksensa mukauttaa siihen kulttuuriin, että tulisi ymmärrettäväksi. Ei se voinut puhua tämän ajan tieteen kielellä, koska sitten tuhansiin vuosiin sitä ei olisi ymmärretty, vaan tuoda siihen aikaan, mutta silti siellä oli kritiikkiä, eli kun me verrataan muihin esimerkiksi Lähi-idän teksteihin siltä ajalta, niin me huomataan, että siellä onkin pikkasen inhimillisempää, joskus aika rajustikin inhimillisempää. Mutta sitten vielä nämä viimeiset, mun mielestä ihan Raamatun luonne. Se on ok ja näin se on ollut kristinuskossa, että Raamattu on tämmöinen jumalallis-inhimillinen. Se ei ole niin kuin Korani, joka tuli valmiina jostain tai kirjoitettiin niin kuin automaattikirjoituksella, vaan se on ihmisten kirjoittama. Mutta me uskotaan, että siinä on jumalallinen inspiraatio takana. Se kertoo historian tapahtumista, miten Jumala on ilmestynyt historiassa. Siinä on tämmöistä jumalallis-inhimillistä. Siinä on myös semmoista jännitettä. Jo vanhassa testamentissa on lainia profeettojen ja kirjoitusten näiden kolmen kirjallisuuslajin välillä on semmoista jännitettä. Vähän kritikoidaan toisiamme. Raamattu on tämmöinen. Mutta sitten kirjallisuuslajit. On hyvä myös ymmärtää se, mistä monet historioitsijat sanoo, että selkeästi niin vaikkapa Joosuassa, niin siellä on sotaretoriikkaa. Joku niin kuin vihittiin tuhon omaksi vähän samalla tavalla kuin tappara pieksee ilveksen tai toisinpäin. Ja se ilmeneekin esimerkiksi joku kansa, joka on jo tuhottu, vaikka kanaanilaiset tai amalekilaiset, niin kohta niiden kanssa taas tapellaan. Eli itse asiassa se ei ollut ihan näin sittenkään totaalista. Niin, se ei ollut ihan sittenkään niin totaalista. Eli kun me ymmärretään, että on sotaretoriikasta kyse, että se oli sen tyyppistä, tai kun psalmissa joku niinku paasaa, että vitsi kun mun viholliset olisi tuhottu, niin se on runoutta. On hyvä ymmärtää mistä. Mutta sitten viimeisenä tämä tarkempi analyysi kohta, niin
siellä on jännää, että sit kun me lähdetään katsomaan näitä kutakin kohtia, niin siellä tulee mielenkiintoisia seikkoja. Esimerkiksi vaikuttaa siltä, että Kanaanissa ihan oikeasti historioitsijoiden mukaan uhrattiin lapsia näille meidän näkökulmasta epäjumalille. Niin selkeästi se syy siihen, miksi israelilaiset lähdettiin sinne, oli se, että itse asiassa jopa sanotaan, että maa oksentaa heidät ulos. Eli se oli niin epäinhimillistä touhua, että Jumala näki, että jonkun pitää mennä lopettaa se. Mutta aikanaan se maa tuli oksentamaan myös juutalaiset ulos, koska he rupesivat elämään samalla tavalla. Tämä voi pikkasen auttaa. Tai sitten kun me katsotaan, että Jerikon kaupunki, kauheita kun sinne hyökättiin. No sinne hyökättiin kävelemällä ja torvia soittamalla ja huutamalla. Arkeologian mukaan Jeriko ilmeisesti on ollut alle 100 hengen sotilastukikohta, eikä jokin kaupunki. Kun mennään tarkemmin katsomaan sitä, niin sieltä ilmenee erilaisia asioita. Ja sen takia niin mun mielestä tähän voi saada riittävän hyviä vastauksia, vaikka niin kuin, osahan tästä on mysteeriä, miksi hommat piti näin ilmaista. Mutta mulle näistä on ollut esimerkiksi apua, ja etenkin siitä, että Jeesus on kristinuskossa se ydin, mistä me nähdään, millainen Jumala on. Toi on kyllä tosi mielenkiintoista. Ehkä hyvin antaa sitä pohjaa, että jos pastorin ei tarvi tavallaan niin kuin tietää omaavansa ihan koko pakettia, niin se on tavallaan ihan terve välitys sitten eteenpäin meidän katselijoille ja kuulijoille sit kanssa. Et se ei ole vaarallista eikä se ole niin kuin, sä et ole jotenkin huonompi tällaisessa tilanteessa sitten. Mun mielestä on aika makea juttu. Vielä jos meillä on skeptikkoja yleisössä ja jätetään aina sille varaa, niin paljon on jo saatu vastauksia, paljon on keskusteltu ja aletaan vetää vähän yhteen loppua kohti. Mutta mitä annetaan teille molemmille vielä tähän sanaa? Mitä te haluaisitte sanoa skeptikolle tai kristinuskon järkevyyttä epäilevälle ihmisille? Tässä on tullut erilaisia viestejä, mutta onko semmoista oikein hyvää semmoista loppukaneettia vielä, että muista tää sun matkallasi? Jake. No ehkä mä sanoisin, että älä odota, että saat kaikesta selvyyden. Että Jumala on mysterium tremendum et fascinans, lumoava ja ihmeellinen ja vavisuttava salaisuus. Tarpeeksi toki täytyy saada perusteita. Kristinuskoon on aina kuulunut se, että täytyy olla perusteet niille jutuille ja järjenkäyttö on suotavaa. Mutta Jumala on kumminkin Jumala ja hän kutsuu meidän sydäntä ja siksi mä rohkaisen, että mene kirkkoon, mene seurakuntaan, ota askelia ja niin kuin, älä anna järjen tulla esteeksi. Usein siellä järjellisten esteiden taustalla on kumminkin, jos me ollaan rehellisiä, niin kaiken maailman tunne-esteitä sun muita. Ne voi tuoda Jumalalle tai koittaa selvittää. Mutta rohkaisen tutustumaan tähän juttuun. Toistavaa. Onko Makella vielä? Joo, ehkä toi just, että tavallaan että kristinusko on niin paljon syvempi ja laajempi ja historiallisempi, niin kun helposti ajattelee, että kun me puhutaan uskon asioista, niin itse asiassa se ei olekaan ihan mitä vaan uskottelua, vaan meillä on hyvin syvälle menevät historialliset juuret ja itse asiassa monella siellä taustalla onkin se, että ei uskalla ottaa tarpeeksi vakavasti sitä. Että nyt meidän täytyykin mennä tosi syvälle sinne historiaan ja niihin tapahtumiin ja miettiä näitä väkivaltajuttuja, että mitä todellakin elämä on ollut joskus 5000 vuotta sitten, koska se on edelleenkin ihmiskunnan historian älyttömän verinen. Että ei yhtäkään niin kuin minkään kansan itsenäisyyttä on varmaan saatu ilman väkivaltaa ja veritekoja, niin ikävää kuin se onkin. Mutta jotenkin tässä ihmiskunnan kurjuudessa Jumala toimii. Ja Raamatussakin meille kerrotaan se ihan niin kuin parissa ekassa niin kuin luvussa Mooseksen kirjoissa, että tuli syntiin lankemus ja sen jälkeen kaikki on ollut pilalla. että tässä niin kuin pilalla olevassa maailmassa Jumala sitten toimii, miten toimii ja tähän meitä kutsutaan mukaan. Ja se on tosi mielenkiintoinen matka, mutta silti niin kuin siellä pitää, varsinkin kun Raamatun maailmankin menee, niin pitää semmoinen luottamus siinä, että Jumala on kuitenkin varmasti hyvä. Että sieltä se löytyy se kultainen ote siihen. Ihan sika hyvä. Nyt meillä on ollut paljon kaikkea tässä. Meillä on ollut historiallista Jeesusta, Raamatun muotoutumista, moraalikäsityksiä. Meillä on ollut hieno ilta, ei puhuttu skeittauksesta, puhutaan aina toisessa podcastissa, mutta tältä erää kiitos Make, kiitos Jake. Kiitos paljon.
Sitten me jatketaankin jo muihin hommiin lisää, mitä mieltä videoita löydät ohesta tästä videon ohesta ja voit laittaa myös kanavan tilaukseen. Videon kuvauksesta löydät myös meidän seurakunnan nettisivut ja tietoa meidän toiminnasta. Kiitos, että olit mukana.